HP Envy Inspire 7200, 7200 E, 7900, 7900 E, All-in-One-sarjan tulostimen ottaminen pakkauksesta ja asentaminen. Avaa laatikko ja ota ulos virtajohto, mustekasetit, asennusopas ja pahvisisäke. Ota tulostin pakkauksesta. Ota päätytulpat ja muovipussi pois. Poista tulostimen ulkopinnoilta kaikki teipit. Avaa paperin pääsyyttolokero ja poista kaikki teipit paperilokerosta. Sulje sitten paperilokero. Nosta skannerin kanta ja poista suojaava vahtomuoviarkki. Sulje skannerin kansi. Nosta etuluukkua suojaavaa teippiä. Avaa etuluukku ja nosta kasettitilan luukkua. Poista pahvi tulostusalueelta. Laske sitten kasettitilan luukku ja sulje etuluukku. Aloituskortissa on QR-koodi, jolla voit ladata HP Smartin mobiililaitteeseen ja HP-tuen tiedot. Liitä virtajohto tulostimen takaosaan ja liitä sitten virtajohdon toinen pää pistorasiaan. Tulostin käynnistyy automaattisesti. Jos tulostin ei käynnisty automaattisesti, paina virtapainiketta. Kosketa tulostimen ohjauspaneelissa haluamaasi kieltä ja kosketa sitten vahvista. Kosketa maatasi tai aluettasi. Lataa tietokoneella tai mobiililaitteella HP Smart-ohjelmisto osoitteesta 123.hp.com. Tai jos sinulla on Windows 7 tai 8, lataa HP Easy Start-ohjelmisto. Tulostimella tulostamiseen tarvitaan HP Smart. Avaa ohjelmisto ja yhdistä tulostin langattomaan verkkoon noudattamalla vaiheittaisia ohjeita, Luo HP-tili ja rekisteröi valinnainen HP Plus tulostin mallisi mukaan. Viimeistele tulostimen asennus noudattamalla lopuksi ohjattua animaatiota. Avaa etuluukku voidaksesi asentaa mustekasetit. Nosta sitten kasettitilan luukkua ja odota, kunnes vaunu on paikallaan eikä siitä kuulu ääntä. Ota uusi kasetti pakkauksesta ja poista sitten muoviteippi vetämällä sitä kielekkeestä. Huomaa, Älä kosketa kuparin värisiä kosketuspintoja tai mustesuuttimia. Näiden osien käsittely voi aiheuttaa tukkeumia, mustensyöttöhäiriöitä ja sähkökytkentähäiriöitä. Työnnä mustekasetit paikoilleen siten, että ne napsahtavat kiinni. Kun olet ladannut kasetit, laske kasettitilan luukku ja sulje etuluukku. Avaa paperin syöttölokero lisätäksesi tulostimeen paperia. Työnnä sitten valokuvalokero takaisin tulostimeen. Työnnä paperin leveysohjaimet paperialustan reunoja vasten. Lisää syöttölokeroon nippu tavallista paperia tulostettava puoli ylöspäin. Varmista, että paperinippu on kohdakkain asianmukaisten paperikokoviivojen kanssa ja että se ei ylitä lokeron pinon korkeusmerkintää. Työnnä paperin leveysohjaimia sisäänpäin, kunnes ne koskettavat paperinipun reunoja. Sulje paperilokero Vedä tulosten lokero ulos ja nosta lokeron jatke. Kohdista tulostuspäät valitsemalla ohjauspaneelissa Jatka. Tulostin kohdistaa tulostuspäät ja tulostaa kohdistussivun. Ohjauspaneeliin tulee ilmoitus Kohdistus onnistui. Valitse OK. Olet nyt valmis tulostamaan. Löydät HP-videoita muilla kielillä valitsemalla soittolistat välilehden YouTubessa. Etsimällä kanavaltamme löydät virallisia HP-tuen videoita.